Moikka, mun nimi on Emilia, mä oon 18 ja mä tuun Oulusta. Nyt on kylläkin 2,5 vuotta asunut jo Raahessa, kun opiskelen siellä sisustus- ja kalustealaa ja samalla teen kaksoistutkintoa Raahen lukion puolella. Harrastuksiin kuuluu punainen risti, tanssiminen ja paljon kaikkea muuta. Yleensäkin tykkään olla monessa mukana. Tänne kilpailunkin osallistuin sillä, että saa koittaa jotain uutta ja sitten vihdoinkin on ikää osallistua tänne. Äänestä mua, kun mä oon tämmönen pirtsakka punapää ja mun mielestä mä olisin tosi hyvä prinsessa tyylillä. Hei, mä oon Desiree Kangas Rovaniemeltä ja olen jo pidemmän aikaa harrastanut teatteria ja balettia ja sirkusta ja lähdin mukaan, koska haluan uusia kokemuksia. Minusta tuli se täydellinen dyynin prinsessa, koska olen esiintymistaitoinen ja äänestäkää, jos tykkäs. Hei, mä oon Annika Kotaneva, mä tuun Seinäjoelta. Lähdin kisan mukaan haastamaan itseni. Vapaa-ajalla mä käyn kuntosalilla ja vietän aikaa tyttäreni kanssa. Minut kannattaisi valita, koska olen aito ja rehellinen Pohjanmaan tyttö, jolla on hymy herkässä. Äänestän minua, koska olisin edustava prinsessa dyynille. Eli heippa vaan kaikille, minä olen Tiina Harju, ikää tuli täyteen just 22 vuotta. Asun Kokkolassa ja opiskelen automaatiotekniikan insinööriksi nyt toista vuotta. Harrastan monenlaista liikuntaa ja pokerin peluuta. Joskus tulee myös pelattua konsolipelejä. Ja minuahan kannattaa äänestää sen takia, koska minä olen pirtsakka, fiksu ja edustava tyttö. Muistakaa äänestää! Mä oon Eve, 21 vuotta, mä oon kotoisin Nivalasta ja tällä hetkellä asun Ylivieskassa. Ammatiltani mä oon mediaassistentti ja harrastan valokuvausta sekä tanssimista. Mä osallistuin tähän kisaan, koska halusin haastaa itseni ja saada uusia kokemuksia. Jos haluatte voittajaksi energisen ja aidon persoonan, niin silloin kannattaa äänestää mua. Moi, mä oon Essi Ruotsalainen, 21V. Asun Vierumäellä, mutta olen kotoisin Pyhäjoelta. Ja harrastuksista on pikkuhiljaa tulossa työtä, koska opiskelen liikunnan ohjaajaksi. Ja lähdin kisaan mukaan ihan uteliaisuuttani ja toisaalta mukavaa vastapainoa arkeen, joka kuluu lähinnä hikissä trikoissa Suomen urheiluopistolla treenatessa. Ja tämän hetken ykköslaji on leijalautailu ja tykkään tosi paljon siitä, se on oikein vauhikas ja samalla kuitenkin herkkä laji. Mua kannattaa äänestää, jos tykkää aidosta hymystä. Moi kaikki! Mä oon Miia ja mä tuun Raahesta. Mun harrastuksiin kuuluu lenkkeily ja bodypumppi. Mä työskentelen Raahessa K-Marketissa lihamestarina. Ja mä osallistuin tähän kilpailuun siksi, koska mä halusin ylittää itseni. Ja tämä on tosi iso juttu, niin muista äänestää mua.